Sitten nimi ja ikä. Tuomas Aho, 23 vuotta. Lempinimi? Dabi. Pizza, kebab vai siivet? Siivet. Kumpi voittaa, teräsmies vai Batman? Batman. Kellä on joukkueen väsyneimmät läpät? Vänrikki Salomaalla. Snappi, IG vai Twitter? Twitter. Omat vahvuudet pelaajana? Työteliäs. Mitä kehitettävää? Laukaus. Tavoitteet tälle kaudelle? Menestyä niin hyvin kuin suinkin mahdollista. Kiitos. Kiitos.